Terve vaan, hei! Meillä oli tämmönen ongelma, kun ruvettiin pelaamaan. Ja haluttiin saada tämmöisellä Elgaton Game Capture HD-laitteella tää Xbox Onein. Tää on hienosti väärinpäin tässä, mutta ei se haittaa. Niin haluttiin saada tää Xbox Onein kuvaa talteen. Ja se kuva tuli hienosti kyllä tänne koneelle, jonne se tallentuu se pelikuva. Mut se ei jostain syystä tullut tohon telkkariin. Ja tää on tämmönen ihan normaali Sonyn Bravia-telkkari, mutta tää on sen verran vanha, että tää ei tue 120p, vaan tää tunkee 180i:tä ja 720p:tä. Ja sit kovasti mietittiin, että minkä takia se ei toimi, kun se ei näkynyt tässä lukivaa tää out of range tässä telkkarissa. Sitten vähän googlaatiin ja löydettiin, että täällä Xbox Oneissa on tämmönen tuolla settingseissä. Eli kun menee tonne settingseihin, täällä Apps ja Games osiossa on Apps kohdassa tämmönen settings. Sinne kun menee, niin täällä on tämmönen kuin Display and Sound. Menee sinne settingseihin ja täällä on TV Resolution, eli telkkarin resoluutio settingsi. Ja koska toi Elgato tykkää ottaa kyllä sitä 120p:tä sisään, niin se oli varmaan tunnistanut automaattisesti, että se haluaa syöttää sille 180p:tä. Mut sitten mun telkkari ei tykkää 180p:stä, niin se ei osannut tulkita sitä, kun se tulee tällä läpi. Ja mun piti vaihtaa tää 720p:hen. Ja sen jälkeen kun mä vaihdoin tää 720p:hen, niin sen jälkeen se rupesi näkyä tässä ihan telkkarissa. Noni, se oli niin helppoa. Eli Games and Apps, sieltä löytyy Apps-kohdasta Settings ja sieltä Display and Screen Settings ja 720p, jos telkkari ei meinaa tukea 180p. Sitten pääsee pelaamaan NR.